Juu. Nyt aloitti jotenkin taas alusta lataan tää. Hemmetin tän virran. Ei kun siis virran kun tän videon. En tiedä mikä on. Ei mennyt kuin 5 minuuttia, niin tässä on, no mä kerron. Sota ratsusta niin vanha akku, en tiedä kuin vanha. Siinä oli samanlainen tämmönen hapotettava akku. Tää oli Motonetistä 49 90 12 voltin normi 6 ampeerinen. Laitoin päivämäärän vielä tuohon, että jos sillä sattuu, tai kyllä mä sen kirjaankin johonkin sitten muistiin. Niin 12,87 ja näyttää nyt ei ole jännitettä ja se ei ollut kuin 5 minuuttia vasta noin hapot, että aika nopeasti se niinku otti ne hapot vastaan. Joo. Lähemmäs 13 volttia siellä on niin kuin pitääkin olla. Ja ei muuta kuin kiinni ja täytyy siitä.